Vaikkei ihan biitsikeli olisikaan vielä täällä rannalla, niin tällaiset liikuntapuistot tarjoaa tosi hyvät mahdollisuudet treenata ympäri vuoden. Lähdetään treenaamaan! Tehdään tässä vähän tartsan vatsoja, eli roikutaan täällä tangossa ja sitten lähdetään tästä näin nostaa aina jalkojen ristiin. Ensiksi voidaan lähteä vaikka polvet koukussa, nostaa tuonne molemmille puolille sivuille. Saa tosi hyvän rutistuksen tuonne vatsalihaksiin ja tästä lähtee biitsikuntoon. Nää oli tartsan vatsat ja nää tulee todella hyvin tänne rantalihaksille. Näitä semmonen 30 sarjaa, niin alkaa olla rantakuntoja paljon lähempänä.